Uusi setti on saapunut. Prismatic Evolutions. Ja tää setti on ihan sairas. Oikein mahtavaa aamua, päivää, iltaa, yötä tai milloin ikinä tätä videota katsotkaan. Ja oikein paljon tervetuloa katsomaan uuden setin Elite Trainer Boxin avausta. Siis tää setti on aivan hullu. Siis ne kortit, mitä täältä voi saada, niiden arvot tällä hetkellä aivan räjähtäneet. Ja tää on jopa niin suosittu setti, että niin kun tätä ei ole pystytty tekemään tarpeeksi kaikille, jotka on esim. Tilannut tätä settiä. Joten ne joutuu odottaan ennen kuin ne saa tätä. Että ne ei saa niinku julkkaripäiväksi. Mutta onneksi mä onnistuin Eliten sentään saamaan täksi päiväksi haltuun, jotta pääsee pikkusen kuitenkin availemaan tässä julkkaripäivänäkin. Kyllähän se aina kivalle tuntuu julkkaripäivänä uusi setti tullut ja pidellä niitä kortteja tai jotain korttiboksia kädessä ja olla silleen, että joo. Ai että, pitkään odotettu setti ja vihdoin pääsee avaamaan. Siis tässä setissä on niin paljon kaikkia upeita kortteja, että mä haluaisin ne kaikki. Siis eiks tää oo tyyliin joku setti, jossa on eniten Special Illustration rareja ikinä. Jotenkin mulla on semmonen mielikuva. Mut pian se selviää. Katsotaan nopea, että mitä kaikkea tää setti sisältää. Skipataan noin perusjutut tosta. Katsotaan näitä, joo. Näitä peruskortteja täällä. Joo. Toi Snorlax EX. Tuo mä haluan. Tuo on pakko saada. Joo, ainakin se on meidän yksi Chase-korteista. Ja sitten, onkohan tässä Taiga-Kauaman kortteja? En ole ihan varma, mutta kaikki Taigan kortit on Chase-kortteja. Sitten täällähän on vaikka ja mitä upeeta. No ihan mikä vaan Special Illustration rare kelpaa meikäläiselle. Ja niitähän löytyy yhteensä näköjään 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 32 Special Illustration rarea. Mitä ihmettä? Ja siis nämä kaikki on vielä ihan älyttömän upeita. Mutta jos joku yksi pitäisi näistä valita, minkä mä haluaisin, niin no, kyllä se olisi ehkä tää Umbreon kuitenkin, koska se on niin kallis. Joten se olisi vaan ihan uskomaton saa. Ja onhan se tietty ihan älyttömän hienokin. Mut sit ehkä jos joku toinen pitäisi vielä valita, niin jotenkin mä tykkään tosta Raging Boltista. Toi on jotenkin todella hieno artti, niin varmaan toi. Mutta niin kuin jo sanoin, niin ihan jokainen kelpaa. Ja sit kultaisiakin kortteja löytyy muutama. Ihan nättejä. Joo. Erittäin hullu setti. Siitä Eliteä auki. Pahvit sinne. Ja ensimmäisenä sieltä boksista ilmestyy ihan superhieno EV-promokortti. Siis tää on kyllä helposti tämän vuoden tähän mennessä Eliteistä tullut paras promokortti. Ainakin tähän mennessä. Ja sitten täältä löytyy kans hienot sliivet. Aika tämmöiset perus, mutta ihan kivat. Ja sitten nää
nopat ja näin ja sitten nää. Mä en ikinä muista, mitkä nää on. Onks nää Poison ja Burnmarket? Nehän ne taitaa olla. Hei, meikäläinen muisti. Ja sitten läjä energiakortteja. Joo. Jätetään ne siitä sivuun ja sitten siirrytään tänne boostereihin, joka on se pääsyy tietenkin, että miksi tätä boksia aina niin paljon halutaan ja tietenkin myös tää promokortti. Katsotaan sitten, ettei ole väärää määrää boostereita. 9 kappaletta. Oikea määrä boostereita. Ai että! Katsotaan vielä, että mitä artteja tässä setissä on. Onko tässä? Joo, 4 eri arttia löytyy. Siellä on Jolteon, Vaporeon ja Flareon. Sitten on Umbreon ja Espeon. Glaceon ja Leafeon. Ja EV ja Sylveon. Hyvät, hienot artit, hienot artit. Katsotaan sitten vielä. Mä tykkään itse aina lajitella nää silleen arttien mukaan tässä alussa. Eli noin, ja sitten tätä oli 3, niin avataan nää ekana ja sitten tosta vaikka tolleen. Ja eiköhän lähetä sitten avaamaan. Ensimmäinen Prismatic Evolutions boosteri koskaan. Let's go. Mitäköhän täältä voi tulla? Ainakin varmasti jotain hienoa. Koska siis tässä setissähän on niinku... Jo heti tulee sieltä holo-energiaa. Olin just sanomassa, että tästä setistähän löytyy kaikkea muutakin hullua kuin peruskortit ja peruspullit. Koska tässä on just näitä holo-energioita ja sitten on Pokepallo-reversejä ja Master Ball-reversejäkin löytyy. Joten tää on siis aivan superhullu setti, jos en sitä vielä muistanut sanoa. Katsotaan sieltä Heatran, skeittilauta. Ja me saadaan heti sieltä Pokepallo-reversenä Black Belts Training Trainer-kortti. Wow! Ai että. Siihen vetokasaan ja Shamin reverse ja Blood Moon Ursaluna holo. Hei, nyt lähtee sleeve-testiin, koska kyllähän me nyt kaikki tämmöiset pienemmätkin vedot tietty sliivataan. Sinne sujahtaa traineri ja sinne sujahtaa energia holo. Ai että! Erittäin mukava ensimmäinen boosteri. Ja sitten seuraavan kimppuun. Koska näitähän tässä meillä riittää muutama kappale. Ai että. Sieltä koodia kansalle. Ja psyykkinen energia. Kertokaahan hei sitten ihmeessä tuolla kommenteissa, että saitteko te, hyvät katsojat, tätä settiä näin julkaisupäivänä vai jäikö jonnekin toiselle puolelle maapalloa kortit? Ja jos saitte kortteja, niin mitä saitte? Saitteko hyviä vetoja? Koska meikä ainakin saa Pupitar Pokeball Reverse-kortti. Siis nää on ihan sairaan hienoja. Kunnon kiiltoa. Ai että. Ja mitä? Hei, tuli sama kortti, mutta eri reversellä. Aika hauska. Ja okidoki. Okidoki. Ja sleeveen. Noin. Sitten viimeinen Glaceon ja Leafeon artilla oleva booster. Ai että. Kyllä on niin kuin aina kun tiedätkö, saa vetoja, niin kyllä siitä tulee hyvälle mielelle. Ja lähdetään kattoo. Dunsparce, Golden, Ablini, Sneasel, Seaking, Trainer, Executor eli munala ja puussa, Earthhen Vessel, Reverse, Great Taski, Reverse
ja Groudon holo. Näyttäisi ehkä olevan vähän noi perusvedot tässä setissä. Vähän niinku, tiedätkö, että ei oo niissä noi pull-reitit kauhean hyvät. Mut ei voi tietää vielä, 3 boosteria vasta avattu. Sieltä lehtienergia ja lähdetään kattoo. Bronzor, Furfrou, Larvitar, Buneary, Traineri, Shaymin, Ogres Mask, Dunsparce Reverse, Golden Master Ball Reverse! No niin! Ja ensimmäinen Master Ball Reverse tulee sieltä! Ai että! On hieno! Wow! Ja sieltä takaa löytyy Whimsicott holo. Pelkkää holoa tulee vikasta slotista. Mutta ei kyllä haittaa, koska kyllä nämä oikein kiiltelevät reverse-kortitkin kelpaa. Kelpaa erittäin hyvin. Oho, sehän tuli sieltä vauhdilla. Sieltä. Boosteria auki. Koodia kansalle. Energiakorttia, joka on holo. Psyykkinen holoenergia. Ai että, pistetään suoraan sleeveen. No, ja siihen. Ja lähdetään kattoo. Pupitar. EV. Execute. Larry Skill. Book Catching Set. Jellona. Festival Grounds. Ja Executor Holo Pokeball Reverse. Ei nyt ei mennyt kyllä nimi oikein. Holo Pokeball Reverse. No voi se sellainenkin olla. Mut erittäin nätti. Wow. Ja takaa Munkidori Reverse sekä Dudunsparce Holo. Ja sleeveen. Siis vieläkään ei ole tullut niinku mitään muita kuin noita reversevetoja. Aika jännä. Mut ehkä ne on tuolla vikassa 4 boosterissa. Mitä nyt tapahtui? Hetkinen. No nyt kyllä aukesi hyvin hämmentävästi. Mitä? Joo, mä en tiedä mitä just äsken tapahtui, mutta se aukesi hyvin mielenkiintoisesti se boosteri. Koodi. Ja vesienergia. Let's go! Budev. Hauska nimi. Pupitar. EV. Larry Skill. Heatran. Skeittilauta. Traineri. Professors Research Reverse Holo. Litleo Reverse Holo. Ja siellä takana näkyy jotain hyvin mielenkiintoista. Mikäs siellä oikein on? Hetkinen! Onko muuten Special Illustration rare? Onko ehkä... Ei se kyllä taida olla, mutta joku todella hieno kortti siellä on. Miltä näyttää? Onko Special Illustration? No ei ollut, mutta Flareon EX Terra. Siis todella upea. Wow. Äkkiä sleeve. Ei ollut spessu, mutta kuitenkin hyvin spessun näköinen kortti. Kelpaa todellakin kokoelmaan. Tykkään. Todellakin. Siis todella hieno. Wow. Eka EV-lutioni saatiin. Let's go. Sitten kolmanneksi viimeisen boosterin kimppuun. Sähköenergia. Ei ollut holo. Ja lähdetään kattoo. Sneaseli. Huutti. Black Belts Training. Riolu. Slowking. Mochi.
Traineri, Exegute Reverse, Duraludon Reverse ja Hydrable Normi EX. Kelpaa. On hieno kortti. Joo. Hyvä veto. Ai että. Nyt vielä on 2 boosteria aikaa tulla spessu. Tai sitten spessuu tulee vasta myöhemmin. Tai sitten ei ollenkaan. Mut mä oon optimistinen tän setin suhteen, joten kyllä mä luotan, että meille tulee jossain kohtaa spessu. Pakko tulla. Munaläjää! Dunsparce, Golden, Applin, Shamin, Traineri, Kottone Reverse, Traineri Reverse ja Flareon Holo. Joo. Sinne niin, bulkkikasaan ja lähdetään avaamaan videon viimeistä boosteria. Noniin. Saadaanko me Last Pack Magic? Let's see. Koodi. Ja Fighting Energia. Let's go. Traineri. Duskull. Houndoom. Trepy. Pyroar. Buddy Poffin. Seaking. Traineri. Fun Rotom. Eli Tuuletin Rotom. Ja viimeisenä korttina Noctowl Holo-kortti. Ne oli semmoset boosterit ja nyt katsotaan, että mitäs kaikkea hyvää sieltä oikein tuli. Upeiden normikorttien lisäksi. Okei, eli me saatiin 2 holoenergiaa, Fire ja Psychic. Ja sitten vetoina Hydrable EX, Flareon EX, Executor Pokeball Reverse, Golden Master Ball Reverse, Pupitar Pokeball Reverse ja Black Belts Training Pokeball Reverse. Sekä sitten tämä upea EV-promokortti. Ja nyt, koska video on jo lopussa, niin nyt jos jaksoit katsoa tänne asti video ja pelaat Pokemon TCG-peliä, johon nämä koodit on, niin tässä sulle palkinto. Käy lunastaa, niin saat itekin tän upean EV-kortin sinne kokoelmaan. Mutta nyt se olisi sitten mun puolesta tän setin parista hetkeksi aikaa. Heippa hei! Toivotaan, että ne loput tuotteet saapuu mahdollisimman nopeasti ja teille myös sama, että saapuu mahdollisimman nopeasti. Mutta nyt se on sitten vaan, että heippa, ja jos teillä on tätä settiä tulossa tai aiotte mennä vaikka kauppaan ostamaan, niin oikein hyvää vetotuuria. Ai niin, kun toikin valo pitää sammuttaa, että tulee pimeätä. Heippa! Heippa!